creating at hercropes. Ot her. Vittu mä oon hyvä englanti. Mä niinku vedän kaikki parempi englanti sulla on kuin mulla. No kun mä vedän tän läpällä vielä kaiken lisäksi. Bella Locksmith. Cloud Quartz. Silly Panthers. Patricia joku perse, kun se ignori mut hollolla. No kun et silli. Se on kaunis, jos sulla on Alanis. Vittu kun tyhmän näköinen. Herran jumala, taas vähän seksikäs näillä vitun keltaisilla pantseilla. I'm sexy and I know it. Mikä sen pojan nimi oli? En minä enää muista sitä. Vaikka Pena. Se näyttää Penalta. Voi helvetti. Vähän reilua. Sori, ottaisin vaan Pena. Niin, jatka. Kuulas nimi! Vittu, vaikka se... Vittu Seppo! Vaikka Jalmari. No olkoon nyt vaikka munankarva. Joka tapauksessa jatka. Ei vittu! Noi vittu! Saatana persereikä, vittu perse, vittu anaali. Saatana, tuu takaisin! Pienimuotoinen vitutus tulee siinä vaiheessa. Saatana! No kun jos sä tuut Seinäjoelle, niin siellä on Subway. Jotain semmosia junalipun tapaisia, mitkä niin käy VR, niin voi silloin kustantaa yhden semmosen lipun. Yksi oli, onko se ollut 35 € arvoinen? Mä kuulin ton oksentaa yhden lipun. Oksentaa! Kyllä mä senkin varmaan tehdään, mutta ihan helposti käy. You can chop, you need to be Star Rider. Ai jaa. Vitun kalat, älkää lakakko. Jaa, missä on koira? Sä. I'm not a fucking doggy! Fuck you, man! Mulla ei toimi Starsta Planet, vaikka mä en laittanut edes pois. Talven nautahiutaleet! Ne nyt on nautoja. Mitä vittua? Kuules nyt perseanaali, menee alas siitä. Mä en nyt jaksa kiertää! Mä haluan oikein pilluta. Voi... Smilla saatana kusipää alas siitä! Christmas torches, vittu Jeesus, jee. Ettekö te ite jaksa tunkea tänne jotenkin vitun valoja tai tällaisia vitun lamppuperseireikiä, kun vittu pitää laittaa joku saatana huorakin poppimaan tänne silleen, jee, minä laitan valoja tänne! Lumia ei oo mitään, kun ei oo joulu. Tulee tää Lady Gaggaa tuolla. Lady Gaga. Pinnistä! Soidut sammuu, kaikki haista paska, haista paska. La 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 la. Heippa taas! Tyhmä lahjapussi! Toimi! Saatana! Ei sitten. Mitä mä sain? Mulla on toi jo. Mulla on toikin jo. Saatana! Tässä on mulan. Oli mulan toi jo. Mulla ei toimi lahjapaketti kunnolla vittu. Helvetti! Toimii! Meet sieltä paikasta pois ja tuu takas. Jes, nyt se toimii. Mitä mä sain? No noikin mulla on. Noni moi, mulla tyksää mä loju. Ympäristöön jää mulla on mikki ylhäällä. Hehe.